Lämpimästi tervetuloa Jalmari Jyllin säätiön Eteenpäin-hankkeen Hyvä elämä -luentosarjan 7. osaan, jossa Ikaalisten Aito-säästöpankin säästöpankkiiri ja sijoitusasiantuntija Anna-Kaisa Lampinen kertoo meille edunvaltuutuksesta ja kätevästä pankkiasioinnista. Ole hyvä, Anna-Kaisa. Kiitoksia ja kiva kun sain tänne tulla. Ja tosiaan mä oon Lampisen Anna-Kaisa Aito-säästöpankista, toimin siellä sijoitusasiantuntijana. Ja tänään tosiaan kerron teille arjen pankkipalveluista ensinnä ja sitten sen jälkeen edunvalvonnasta ja edunvalvontavaltuutuksesta. Eli tervetuloa kuulolle. Eli arjen pankkipalveluista ja ihan ensinnä mennään sinne tunnistautumiseen, eli mitä nyt sitten hyväksytään tunnistautumisvälineinä asiakirjana, niin on tällä hetkellä henkilökortti ja passi. Ja sitten se, että henkilön on aina oltava siitä kuvasta tunnistettavissa. Ja sitten tässä on tämmöinen vuosiluku kuin vuosiluku 2019, eli sen vuoden alusta verkkopankin avaamiseen kelpaa enää vaan nämä viralliset henkilöllisyystodistukset, eli henkilökortti ja passi. Ja sitten tietysti maksukorteista, niin maksukortit, ne on käteistä rahaa turvallisempi maksutapa ja tietysti tällä hetkellä nyt se kauppiaiden toivottu maksuväline myös. Toki tietysti käteiselläkin voi maksaa, mutta nyt se on tietysti tämä maksukortti hygieenisempi vaihtoehto. Ja sillä tosiaan voi maksaa kaupoissa ja sitten siellä verkkokaupoissa niillä korteilla. Ja sitten säästöpankin korteilla pystyy ostosten yhteydessä myös nostamaan rahaa K-kaupoista, Neste, K-liikenneasemilta ja äärikioskeilta. Ja sitten tietysti pankkiautomaateista pystyy nostamaan käteistä rahaa. Ja sitten näissä maksukorteissa on nykyään tämä lähimaksuominaisuus, eli alle 50 euron ostokset pystyy sitten sillä lähimaksulla maksamaan, eli hipasee sen maksupäätteen päältä tai sivusta, niin sitten se onnistuu näppärästi. Ja tosiaan sitä kutsutaan lähimaksamiseksi, ja välillä tietysti aina sitten se maksupääte saattaa kysyä myös sen tunnusluvun, eli sitä ei saa sitten unohtaa kuitenkaan. No sitten kortin turvallisesta käytöstä, eli korttia ja tunnuslukuahan ei saa sitten säilyttää samassa paikassa, eli ne molemmat ei saa löytyä sieltä rahapussista tai sitten muusta pussukasta, missä sitten säilyttää kortteja ja rahaa. Ja sitten kun käyttää sitä tunnuslukua siellä automaatilla, rahaa nostettaessa tai sitten maksamalla kaupan kassalla, niin kannattaa suojata se tunnusluku niin, että siihen pikkasen laittaa kättä eteen, että kukaan ulkopuolinen ei sitä sitten pysty sieltä näkemään. Ja sitten semmoinen tärkeä asia, että pankki, poliisi tai muukaan viranomaistaho, eikä kukaan muukaan kysy sitä kortin numeroa, tunnuslukua millään sähköposteilla, tekstiviesteillä tai puhelimitse, ja se tunnusluku ei kuulu kenellekään muulle kuin sitten jokaiselle itselleen, kenen se kortti on. Eli tosiaan kukaan ei sitä kysy sitten mihinkään ulkopuolelle. No sitten säästöpankilla on tietysti käytössä tosiaan verkkopankki ja mobiilipankki. Eli verkkopankissa tietysti voi maksaa niitä laskuja ja sitten siellä näkyy ne tilien saldot ja tilitapahtumat. Sekä jos on säästämispuolen vaihtoehtoja tehnyt, niin sitten ne säästötkin näkyy siellä verkkopankissa. Ja sitten kun on ne verkkopankkitunnukset, niin pystyy myös asioitteen siellä Kelassa, Omakannassa ja sitten verottajan sivuilla.
kätevästi. Ja nämä palvelut on auki 24/7, eli siellä voisit silloin, kun itse haluaa, vaikka keskellä yötä mennä maksamaan laskuja tai katseleen tilitapahtumia. No sitten siihen tietysti tarvitaan se tietokone ja internetyhteys verkkopankin käyttöön. Ja sitten tietysti mobiilipankki toimii myös sitten sillä älykännykällä tai tablettitietokoneella. Ja tablettitietokoneella toimii tietysti myös meidän verkkopankki. Mutta äärimmäisen kätevä mobiilipankki, minkä sovelluksen saa ladattua sitten sinne älykännykkään. Ja sitten tietysti sinne tarvitaan verkko- ja mobiilipankkiin, kun kirjautuu, niin sen käyttäjätunnuksen salasanan ja sitten avainlukulista täytyy olla. Mutta sitten tämä avainlukulistan voi korvata, kun lataa sen säästöpankkitunnistussovelluksen sinne älykännykkään. Eli sitä voi käyttää tosiaan kätevästi sillä tunnistussovelluksella, mutta jos käyttää tunnistussovellusta, niin silti ei saa hukata niitä normaaleja käyttäjätunnusta eikä avaintunnuslistaa, koska jos sitten vaihtaa sitä kännykkää välillä tai tablettia, niin sitten ne täytyy ladata sinne uudelleen. Eli siinä kohtaa sitten tarvitaan taas niitä normaaleja vanhoja tunnuksiakin. No sitten useissa älykännyköissä on mukana taikka on mahdollisuus käyttää sormenjälki- tai kasvojen tunnistusta, eli ne kannattaa ottaa myös sitten mahdollisesti käyttöön. Jos haluaa, niin helpottaa sitä käyttöä aika mukavasti. Ja tuolla mobiilipankilla, kun maksaa laskuja, niin siellä on aika näppärä toimia niin, että ottaa ihan valokuvan siitä viivakoodista, niin sitten se hoituu. Kans ei tarvitse naputella muuta kuin saajan nimi sinne tietoihin. Ja sitten myös noista verkkopankkitunnuksista, eli ne pitää säilyttää ne verkkopankin tunnukset ja avainlukukortti tietysti huolellisesti ja myös sitten erillään toisistaan, eli ei niinku niitä käyttäjätunnuksia ja salasanoja laiteta sinne samoihin paikkoihin, eikä sitä tunnistussovelluksessa käytettävää numerosarjaa saa pitää samoissa paikoissa. Ja sitten tietenkin ne on henkilökohtaiset nämä verkkopankkitunnukset, eli niitä ei saa luovuttaa toiselle henkilölle. Ja sitten myös ei pidä kirjoittaa semmoisille sivustoille, johon on siirtynyt sähköpostin kautta. Eli sinne voi tulla linkkejä, näitä huijaussähköposteja, missä esimerkiksi kehotetaan päivittämään asiakastiedot. Ja siellä voi ihan oikeasti lukea esimerkiksi Säästöpankin asiakaspalvelusta tullut viesti, mutta kun pankit eivät kysy sähköposteilla kenenkään tunnuksia eikä saa mennä päivittämään mitään tietoja sen kautta, niin eikä kysy myöskään poliisi sähköpostin kautta eikä muukaan viranomaistaho. Eli sitä kautta ei saa mennä tekemään minkäännäköisiä päivityksiä. Ja sitten tietysti se, että ei saa ladata semmoisia ohjelmia mistään internetistä, jos ei ole varma niiden turvallisuudesta. Eli jos ei ymmärrä, mitä ohjelma kysyy, niin kannattaa silloin vastata aina kielteisesti näihin kysymyksiin. No sitten tietysti tietokoneesta se, että siellä pitää olla ajantasaiset virustorjuntaohjelmat ja palomuuriohjelmistot olemassa. Ja tosiaan, kun äsken sanoinkin, niin pankkien asiakkaisiin kohdistuu paljon näitä tunnuslukujen kalasteluyrityksiä. Eli niitä kysellään tosiaan sähköpostilla, puhelimitse ja tosiaan niillä väärennetyillä verkkosivuilla. Ja ne menee ihan rikollisiin palveluihin, eli niihin ei sitten saa missään nimessä mennä vastailemaan. Ja sitten se tietysti, että sähköpostin lähettäjän nimi on helppo väärentää, eli tosiaan, että se tulisi jostakin pankin asiakaspalvelusta, ei. Ja yleensä niissä sitten lähettäjätahon sähköposti saattaa olla joku Gmail-osoite ynnä muuta, semmoinen varoituksen sana, että niitä ei saa sitten mennä aukoon. Että hävittää se sähköposti sitten vallan pois.
No sitten tuossa on tuommoinen tärkeä puhelinnumero, eli jos ne verkkopankkitunnukset tai kortti sitten katoaisi, niin mihinkä voi soittaa. Ja tämä on kaikkien pankkien asiakkaille sama numero ja toimii myös ulkomailta. Eli +358 20 333. Ja tämä kannattaa sillä lailla laittaa ylös, että tosiaan tänne soittaa, jos tapahtuu sitten katoaminen. No sitten laskujen maksamisesta, eli tosiaan laskut voi maksaa verkkopankissa, eli paperilaskuun sinne naputella, tai sitten sen paperilasku helpompi versio on tehdä siitä paperilaskusta e-lasku. Eli monella laskuttajalla nykyään se mahdollisuus on, että saa tehdä niitä e-laskuja. Ja se e-lasku tulee suoraan verkkopankkiin, joko niin, että sen hyväksyy sieltä, tai sitten se menee suoraan sieltä tililtä. Ja niitä voi tehdä itse, niitä e-laskuja siellä verkkopankissa, tai sitten jos ajattelee niin, että en sitä osaa tehdä, niin sitten voi meille pankkiin tulla, niin me tehdään niistä e-laskuja sitten asiakkaille. Ja sitten tietysti siellä mobiilipankissa tosiaan helposti toimii se laskunmaksu, eli sinne lukee, ottaa kuvan siitä viivakoodista, niin onnistuu tosi kätevästi laskunmaksu. Ja ne e-laskut näkyy myös siellä mobiilipankissa. Sitten on olemassa vielä tämmöinen maksupalvelu, eli se lasku voi lähettää maksettavaksi postitse, maksupalvelun kuoressa ja hyvissä ajoin lähettää ne laskut. Eli melko lailla sitten heti kun on saanut sen laskun, ja tietysti nykyään suositellaan, että ainakin viikkoa ennen eräpäivää pitäisi olla siellä pankissa, koska tietysti se, että jos sen postitse lähettää, niin siellä on myös semmoisia päiviä, koska posti ei välttämättä kulje. Sitten on suoramaksuja, eli se, että laskuttaja lähettää laskun näköisen paperin, missä näkyy se summa, mutta siellä lukee, että suoramaksuna menee asiakkaan tililtä. Eli se paperi-ilmoitus tulee sitten ja siinä näkyy eräpäivä. Eli tässä on niin kuin näitä maksamisen erilaisia vaihtoehtoja. Ja tässä vielä näkyy nämä digipalvelut, eli tosiaan meillä on mobiilipankki, se on auki 24/7 ja siellä pystyy tekemään myös osakerahastokauppoja ja seurata näitä markkinoita. Sitten on tunnistussovellus, se on nopea asiointi sillä PIN-koodilla. Sitten verkkopankki. Ja verkkopankissa ja myös meidän nettisivuilla voi tehdä ihan ajanvarauksen meille. Ja tietysti tällä hetkellä suositaan verkkoneuvotteluja ja puhelinneuvotteluja. Mutta jos on joku pakottava asia, miksi tarvisi tulla pankkiin, niin sit toki tietysti järjestetään tapaaminen siellä. Ja sitten me tehdään tosi paljon tosiaan verkkotapaamisia, eli se tapahtuu niin, että asiakas saa linkin verkkopankkiin, mistä sitten ottaa yhteyden pankkitoimihenkilöön sinne pankkiin ja me pankissa otetaan sitten yhteys asiakkaaseen ja me pystytään ihan samat asiat esittämään siellä verkkoneuvottelussa, kun me oltaisiin ihan kasvokkain siellä pankissa. Eli siellä näkee sitten myös sen tutun toimihenkilön kasvot ja sitten asiakas saa pitää kameraa, jos haluaa pitää kameraa päällä. Mutta tosi kätevästi toimii sekin puoli. Sitten meillä on tämmöinen chat-palvelu avoinna siellä verkkosivuilla, eli ihan meidän omilla Säästöpankin verkkosivuilla on 8 ilta 10 asti ja sitten verkkopankissa on 8 kello 7 illalla avoinna tämä chat-palvelu. Ja sitten vielä pitää sanoa se, että tällä hetkellä tietysti konttoreita on auki ja meillä täällä Ikaalisissa on sillä lailla konttori auki, että se on maanantaista torstaihin ovet ovat avoinna kello 10-13. Silloin toimii kassa-asiointeja voi tehdä.
Ja sitten tietysti ajanvarauksella pääsee ihan 8- kello 20 välillä. Tulen sinne konttoriin, mikäli on se tärkeä asia, mikä pitää hoitaa siellä pankissa. Ja tietysti näihin voi tulla muutoksia, mutta nyt tällä hetkellä toimitaan näin. No sitten yksi asia, ennenpää kun mennään tuonne edunvalvontavaltuutuspuolelle, on tietysti lakipalvelut, eli meillä toimii ne sillä lailla, että meillä on lakimiehiä pankissa ja he tekevät sitten niin sanottuja perheoikeudellisia asiakirjoja, eli testamentteja, edunvalvontavaltuutuksia, lahjakirjoja, avioehtoja, osituksia avio- ja avoeroon liittyen. Sitten tietysti perukirjoituksia sekä perinnönjakosopimuksia. Eli he on sitten näitä alan asiantuntijoita sille puolelle. Ja tosiaan jos miettii näitä asioita, niin ilman muuta kannattaa olla yhteydessä ja sitten varailla aikaa heille. Eli tässä oli nämä arjen pankkipalveluasiat, ja jos tulee kysymyksiä, niin aina sitten voi olla minuun aiheista yhteydessä. No niin, ja sitten mennään tähän illan toiseen teemaan, eli edunvalvonta ja edunvalvontavaltuutus. Eli tietysti asia, mikä tulee mieleen, niin on, että miten haluaisin asioitani hoidettavan, jos itse sairastun vakavasti tai jos kykyni tehdä päätöksiä heikkenee, kun vanhenee. Ja sitten vielä semmoisia mieltä askarruttavia kysymyksiä, eli jos tosiaan jotakin sattuu, sairastun vakavasti, on jossakin onnettomuudessa, niin kuka sitten hoitaisi niitä asioita? Eli kuka hoitaa laskujen maksut ja muut pankkiasiat, sitten kaiken muun omaisuuden hoitamisen, asunnon vaihtaminen isompaan, kesämökin myyntiä ynnä muuta. Sitten yrityksen ja maatilan asiat. Entä sitten jos se yritystoiminta vaatii lainaa ja vakuutta? Tai jos pitäisi myydä tai hakkauttaa metsää, niin kuka ne pystyy sillä hetkellä sitten hoitamaan nämä asiat? Eli sitten tietysti siinä tarvitaan toinen henkilö hoitaa niitä asioita. Ja sitten täytyy muistaa semmoinen, että kellään läheisellä ei ole semmoista niin sanottua asemavaltuutusta sukulaisuussuhteen vuoksi hoitaa niitä asioita. Eli sillä puolisolla, lapsilla tai ystävillä tai muulla läheisöllä ei ole automaattisesti mitään oikeutta hoitaa niitä asioita. Vaan ne pitää sitten järjestellä hyvissä ajoin etukäteen. Eli sit mitä vaihtoehtoja on niihin asioiden hoitoon, niin tietysti yksilöidyt valtakirjat on yksi vaihtoehto, eli pankkiasioinnithan edellyttää semmoista tarkasti yksilöityä ja nimenomaista valtakirjaa tai käyttöoikeutta sitten niihin tileihin. Ja tietysti se valtakirja tulee yleensä voimaan heti, että sitä ei voi tehdä vastaisuuden varalta. Ja sitten tietysti valtuutus säilyy voimassa, vaikka valtuuttaja tulee tosiasiallisesti kyvyttömäksi päättämään asioista. Eli silloin tietysti se voi olla turvaton, koska silloin se jää vähän niin kuin täysin vaille valvontaa. No sitten tietysti voi antaa aina käyttöoikeuden pankkitilin. Se on ihan hyvä varautumiskeino siihen käteisen nostoon ja laskujen maksuun, mutta tietenkään muita asiointiin liittyviä päätöksiä ei sitten voi tehdä sillä käyttöoikeudella.
No sitten on edunvalvonnan eri muodoista, eli viranomaisteitse voidaan määrätä edunvalvoja, joka voi hoitaa niitä taloudellisia asioita. Eli maistraatti tai käräjäoikeus määrää sen edunvalvojan. Ja tämä edunvalvoja voidaan määrätä vasta sitten, kun asia on jo ajankohtainen, eli niin sanotusti tilanne on päällä. Ja se edunvalvonta, se on tarkasti säänneltyä. Ja sitten tietysti on sellaisia toimia, eli asunto-osakkeen osto tai omakotitalon myynti, niin ne vaatii aina maistraatin luvan tai jonkun muun kiinteistön. Jos olisi esimerkiksi maatila, niin myös nämä vaatii sen maistraatin luvan. Ja sitten siellä on maistraatti on se valvova elin, eli vaikka se olisikin ihan lähiomainen, lähisukulainen, niin silloin tarvitsee tehdä semmoinen vuositili sinne maistraatille. No sitten jos se edunvalvontavaltuutus on laadittu etukäteen, niin maistraattihan sen sitten vahvistaa sieltä käyttöön. Ja silloin sitten valtuutettu hoitaa niitä taloudellisia asioita ja omaisuutta. Eli edunvalvontavaltuutuksella henkilö voi itse etukäteen hyvissä voimissaan ollessaan järjestää asioiden hoidon toimintakyvyttömyyden varalta. Eli tosiaan sillä kohtaa, kun itse vielä kykenee miettimään nämä asiat, niin ilman muuta suositellaan, että kaiken ikäisille, se ei ole iästä riippuvainen ollenkaan, koska tietysti aina voi sattua mitä vaan, niin olisi ainakin semmoinen niin sanottu perusversio olemassa edunvalvontavaltakirjasta, valtuutuksesta. Ja sitten kun se on tehty etukäteen se edunvalvontavaltuutus, niin ne toimet yleensä ja pääsääntöisesti on lupamenettelyn ulkopuolella, eli siellä pystyykin sitten myymään kiinteistöä, ostamaan asunto-osaketta ynnä muuta. Ja siellä on kevyempi viranomaisvalvonta, eli ei tarvitse tehdä niitä vuositilejä. Mutta kuitenkin siellä on maistraatti, on se valvova viranomainen. No sitten mä menen tässä sen edunvalvonnan, eli holhoustoimilain mukaisen edunvalvonnan, eli perinteisen edunvalvonnan nyt ensinnä. Eli tämä on se asia, mikä määrätään. Eli tietysti sielläkin on edunvalvoja ja edunvalvojan tehtävä on tietysti aina huolehtia niin sanotun päämiehen, eli tämmöinen edunvalvottavan henkilön edun mukaisesta asioiden hoidosta, eli parhaalla mahdollisella tavalla hoitaa ne asiat. Ja sitten tietysti sillä kohtaa se edunvalvoja voi olla tarpeen, kun esimerkiksi se vaikea sairaus tai sitten korkea ikä on heikentänyt asianomaisen henkisiä kykyjä niin, että ei itse enää kykene valvoa etuja tai hoitaa niitä asioita. Ja tämä edunvalvoja määrätään sillä kohtaa, jos todellakaan ei muulla tavoin pysty hoitamaan niitä asioita. Ja sitten se edunvalvoja voidaan määrätä jonkun yksittäisen asian hoitoon. Esimerkiksi jos tarvitsisi myydä asuntoa tai vaihtaa, niin myös niitä varten sitten. Ja edunvalvojan määrääminen, eli se määrätään hakemuksesta. Eli yleensä sitten semmoisessa tilanteessa, kun se tilanne on jo päällä, niin joku läheinen haluaa, että nyt hei, täytyy tehdä ilmoitus maistraattiin, että nyt on edunvalvonnan tarve. Jos tilanne on tosiaan mennyt niin huonoksi. Sitten myös pankissa voidaan tehdä tämmöinen ilmoitus siitä edunvalvonnan tarpeesta, jos huomataan, että nyt ne asiat ei enää sitten suju niin kuin aiemmin on mennyt, eli on jotakin erikoista asioiden hoidossa.
Ja sitten sillä kohtaa, kun ei ole tehty sitä edunvalvontavaltakirjaa aiemmin, niin silloin se tosiaan voidaan sitten määrätä hakemuksesta. Ja päätöksen siitä edunvalvojasta tekee yleisesti sitten tuomioistuin, eli no tietyssä tapauksessa maistraatti, mutta yleensä se on se tuomioistuin, joka sitten päättää siitä edunvalvonnasta ja katsoo, että tämä henkilö sitten on sopiva siihen, ja se voi olla ihan tietysti kuka vaan, myös se läheinen henkilö. Eli jos sieltä oma lapsi hakee sitä edunvalvontaa, niin sitten myös se oma lapsi voi olla se edunvalvoja. Ja sitten se niin sanottu viime kädessä tuleva edunvalvoja on tämä virkaedunvalvoja, eli yleinen edunvalvoja. Ja tämä yleinen edunvalvoja, se on valtion virkamies ja se toimii edunvalvontatoimistossa. Eli sitten jos ei siellä tosiaan kukaan läheinen ole ja jos ei ole sellaisia läheisiä, niin silloin se on sitten yleinen edunvalvonta. Ja sitten tietysti se on siinä tilanteessa, kun henkilöllä itsellä ei ole sitten enää sitä mahdollisuutta vaikuttaa edunvalvojan valintaan. Ja sitten siitä edunvalvojan toiminnasta, niin siellä on holhoustoimilaki, mikä määrittelee toimivaltuudet, eli suurin osa niin sanotuista merkittävistä oikeustoimista on luvanvaraisia, eli siellä oli juuri se asunto-osakkeen ostomyyminen, omaisuuden panttaaminen, lainanottaminen ynnä muuta, perinnönjako ilman pesänjakajaa, eli ne vaatii maistraatin luvan sitten. Ja ne lupapäätöksen on maksullisia. Ja tämä oikeustoimi ei sido päämiestä ennen kuin maistraatin lupapäätös on lainvoimainen, eli päämies tarkoittaa juuri sitä edunvalvottavaa sitten. Ja sitten tietysti tämä virallinen menettelytapa ja byrokratia turvaa tämän henkilön etujen valvonnan, mutta aiheuttaa käytännössä viiveitä asioiden hoitoon ja kustannuksia. Eli siellä tosiaan asiat, joita käsitellään tämän kautta, niin voi kestää kauankin. Eli jos siellä haetaan lupia asuntojen myyntiin ynnä muuta, niin tietysti tilanteet voi aika nopeastikin, pitäisi saada nopeasti tehtyä joku asia, niin ei se välttämättä onnistukaan niin nopealla temmolla, että saisi esimerkiksi ostettua jonkun asunnon nopeasti uuden. No ei, siinä voi mennä 2-3 kuukautta hyvin nopeasti. Ja sitten tietysti tämä edunvalvoja, kun se on määrätty, niin ei voi esimerkiksi antaa lahjoja, eikä voi luopua perinnöstä vastikkeettomasti, eikä myöskään hallintaoikeudesta luopua. Eli siellä on erilaisia rajoitteita sitten tähän toimintaan. Ja sitten edunvalvoja, kun se on määrätty, niin maistraatti valvoo tarkasti ja säännöllisesti. Eli siitä on pidettävä sitten ihan kirjaa päämiehen varoista ja veloista ja sitten tietysti niistä tilikauden tapahtumista. Ja sitten on se vuosittainen tilinpitovelvollisuus ja yleensä se sitten päättyy tuolla 31.3. Eli siellä pitää tosiaan säilyttää sitten kaikki kuitit ja tiliotteet, että maistraatti voi sitten ne tosiaan sinne lähetetään ne ja tarkistaa kaikki. No sitten tullaan tähän tärkeiseen asiaan, eli edunvalvontavaltuutus, eli se valtakirja sinne tulevaisuuden varalle. Ja mikä on se edunvalvontavaltuutus nyt sitten verrattuna tuohon perinteiseen niin sanottuun holhoustoimilain mukaiseen edunvalvontaan, niin se on valtakirja, mikä tehdään tietysti etukäteen ja sen kautta voi järjestää sen asioiden hoidon tosiaan siinä kohtaa, kun vielä kykenee näitä asioita miettimään. Ja tosiaan se laaditaan sit siltä varalta, että myöhemmin tulee kykenemättömäksi hoitaa asioita ja tosiaan onnettomuuden, sairauden tai heikentyneen terveydentilan vuoksi.
Ja sitten tietysti se on se sama tavoite kuin sillä perinteisellä edunvalvonnalla, eli huolehtia luotettavalla tavalla niistä asioista, joihin oma toimintakyky ei riitä. Eli edelleen sanon sen, että suosittelen tekemään kaikkien miettiin tätä edunvalvontavaltuutusta ennemmin kuin myöhemmin. Ja sitten tosiaan itse voi ratkaista niinku monia asioita, eli kuka siellä on se valtuutettu ja mitä sitten saa hoitaa. Ja se, että sit voi valita tosiaan sen läheisen henkilön, tietysti pitää aina kysyä sitten, että suostutko minun valtuutetuksi asioiden hoitajaksi sillä hetkellä, jos minun tilanteeni sitä vaatisi. Ja sitten tietysti se, että siellä täytyy tosiaan miettiä, että kannattaa miettiä se, että se henkilö, että se on semmoinen luotettava luottohenkilö, jonka haluaa sitten sinne valtuutetuksi. Ja tosiaan tämä on vaihtoehto sille perinteiselle edunvalvonnalle. Ja tässä vielä, että ketä valtuutetuksi, eli tosiaan tärkeää on se luottamus siihen valtuutettuun. Sitten yleensä puolisot voi valtuuttaa toisensa ristiin ja lapset nimetään varalle, tai sitten tietysti riippuen vähän henkilöiden, puolisoiden iästä, että jos on kovin ikääntyneitä, niin sitten tietysti kannattaa miettiä, että olisiko se lapsi se valtuutettu jo suoraan. Ja sitten tietysti siellä myös ei saa unohtaa niitä varahenkilöitä, eli varavaltuutettu ja toissijainen valtuutettu. Eli jos tämä valtuutettu on jostakin syystä estynyt hoitaa sitä asiaa, niin kuka olisi sitten siellä varalla? Ja sitten tietysti tehtäviä on myös mahdollisuus jakaa useammalle henkilölle. Eli siellä voi olla jollakin henkilöllä taloudelliset asiat, toisella sitten terveydenhoitoon liittyviä, hoitopaikkaan liittyviä asioita, muun omaisuuden hoitoon liittyviä asioita, kiinteistöjen hoitoon liittyviä asioita. Tietysti tämä ei ole mikään sitten hoitotahto, että siihen tarvitaan sitten erilainen valtuutus sille puolelle ja valtakirja. Mutta pystyy tosiaan jakamaan niitä asioita. Tietysti se kannattaa muistaa, että ei ihan hirveän monelle, koska sitten tietysti siinä voi mennä vähän sekin, että kuka nyt saikaa hoitaa mitä ja mitenkä me tehdään. Että tietysti kaikista selkein on, jos siellä on 1 tai 2 henkilöä. No sitten kannattaa miettiä semmoinen, että jos on esimerkiksi varallisuutta, mitä haluaisi lahjoittaa, niin omat perheenjäsenethän ei saa niitä lahjoittaa, eli silloin kannattaa tämmöinen esteetön varahenkilö sinne myös laittaa, joka voi tehdä sitten lahjoituksia ja sitten myös sitä perinnönjakoasioita. Niin se on myös semmoinen huomionarvoinen asia. No sitten tosiaan, että mitä asioita se valtuutus voi kattaa, eli yleisesti tietysti kaikki omaisuutta koskevat ja taloudelliset asiat ja sitten tietysti vaihtoehtoisesti jonkun tietyn omaisuuden hoito ja sitten myös yritysasiat, jos on määritelty. Et nämä on semmoisia, mitä kannattaa pohtia ja sitten tosiaan meidän lakimiehet, jos sitten sinne tulisi erilaisia vaihtoehtoja, mitä pitäisi miettiä, niin sitten heidän kanssa voi miettiä, että miten ne sinne paperille laitetaan. No sitten siellä on semmoinen kohta, että henkilöä koskevat asiat, joiden merkitystä valtuutta ei kykene ymmärtämään sillä hetkellä, jolloin valtuutusta olisi käytettävä. Eli täällä on tämä terveyden ja sairaudenhoito, mahdollinen palveluasuminen ja tukiasiat. Eli tosiaan niitä hoitopaikkaa koskevia asioita voi myös sitten siellä määritellä. Ja sitten sinne tietysti voi laittaa niitä tahtotiloja, että haluan, että minut viedään kerran viikossa esimerkiksi kauppaan
hakemaan jotakin itselleni, herkkuja ynnä muita tai muuta vastaavaa, niin ne on tietysti toiveita, mitä voi sinne myös laittaa. Ja sitten tietyistä asioista on oltava erillinen määräys. Eli tosiaan kiinteistöjä koskevat asiat, eli omaisuuden myynnistä pitää olla erillinen maininta. Sitten niistä lahjoituksista ja testamentista luopumisesta pitää olla myös tosiaan siinä paperissa sitten mainita. No sitten milloin ja miten valtuutus tulee voimaan, niin se ei ole tavallinen valtakirja, se ei tule heti voimaan. Ja sitten se, että valtakirjaa laadittaessa ei sillä valtuuttajalla voi olla olemassa olevaa edunvalvonnan tarvetta, eli sillä kohtaa ei saa olla sellaista sairautta, esimerkiksi muistisairautta, että se sitten tehtäisiin se valtakirja. Ja tuohon vielä, että ei tule heti voimaan, niin se tulee vasta voimaan siinä kohtaa, kun todetaan, että se valtuuttaja ei itse pysty hoitamaan niitä omia asioita. No se haetaan maistraatilta, se paperi laitetaan sinne ja sinne myös mukaan sitten lääkärin todistus. Ja sitten tietysti maistraati tutkii, että onko se nyt näin, että hän ei pysty hoitamaan niitä asioita. Ja sitten pyrkii tietysti kuulemaan sitä valtuuttajaa ja valtuutettua. Ja sitten maistraatti vahvistaa sen. Siitä tulee myös paperi sitten valtuutetulle, eli se voimaantulon. Ja tosiaan tämä on eräänlainen vakuutus tulevaan, koska me emme todellakaan tiedä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja sitten edunvalvontavaltakirjan etuja verrattuna edunvalvontaan, eli no tietysti se, että se itse valittu luotettava henkilö on siellä, joka voi hoitaa niitä asioita nopeasti, joustavasti ilman tilintekovelvollisuutta maistraatille. Eli sinne tehdään alkutilitys, eli kerrotaan mitä omaisuutta on, ja sitten semmoinen loppuyhteenveto, kun se päättyy se edunvalvonta. Ja edunvalvontahan voi päättyä vaikka tietysti keskenkin, jos sitten onkin joku onnettomuus, mistä onkin selvinnyt niin, että pystyykin hoitamaan, tai sairaus, että pystyykin hoitamaan asioita. Ja sitten lopullisesti edunvalvonta päättyy tietysti kuolemaan. Ja tosiaan mitään vuositilityksiä sinne ei tarvi laittaa. Ja sitten ei myöskään tietysti edellytä mitään lupamenettelyä, eli helpottaa huomattavasti asioiden hoitoa, eli siellä tosiaan pystyy niitä myymään sitä omaisuutta, jos on sinne määritelty sinne valtakirjaan. Mutta sitten on semmoinen huomionarvoinen juttu, että sitten maistraatilla on niinku se oikeus pyytää selontekoa toimista, eli jos sitten joku epäilisi, että siellä nyt valtuutettu käyttää varoja holtittomasti, huolimattomasti, niin silloin kuka tahansa voi tehdä ilmoituksen maistraattiin ja maistraatti sitten tutkii, että onko kaikki mennyt kuitenkin ihan ok vai onko niissä jotakin moitetta niissä toimissa. Ja sitten että sinne pystyy määrittelemään sen varavaltuutetun ja toissijaisen valtuutetun, eli tietysti siltä varalta, että valtuutettu ei kykenekään hoitamaan asioita. Ja tietysti se voi olla niin, että paperi on tehty 40 vuotta sitten, 30 vuotta sitten ja sitten tämä onkin, että ei hän nyt kyllä sitten varmaan haluakaan, niin sekin on se, että silloin voidaan sitten kutsua se varavaltuutettu hoitaa niitä asioita. Tai joku muu este, sairaus taikka kuolema, että ei olekaan sitten enää. No toki tietysti sitten sillä kohtaa voi tehdä uudenkin edunvalvontavaltakirjan. No sitten mahdollisuus vaikuttaa myös sellaisiin toimiin, jotka kokonaan kiellettyjä muuten, eli ne lahjoitukset on mahdollisia
jos siellä on se esteetön valtuutettu, eli ei ole sukulainen. Ja sitten perinnöstä tai hallintaoikeudesta luopuminen vastikkeettomasti on myös tuolla yksi asia. Sitten tässä on vielä kooste asioista, mitä voi hoitaa sillä edunvalvontavaltuutuksella, eli sillä paperilla, mikä tehdään hyvissä ajoin, itse kukin päättäen, ja sitten verrattuna siihen holhoustoimilain mukaiseen edunvalvontaan. Eli tosiaan se edunvalvontavaltuutus se tehdään itse terveenä ollessa, valtuutettuna läheinen luottohenkilö ja usein se on tosiaankin perheenjäsen. Ja sitten se otetaan käyttöön hakemalla se lupa sieltä maistraatista ja vahvistuspäätös. Ja ei ole mitään tilinpitovelvollisuutta sinne maistraattiin nähden, paitsi se alkutili ja sitten se lopetustili, kun se loppuu se edunvalvonta. Ja sitten tämä esteetön valtuutettu voi lahjoittaa niitä valtuuttajan omaisuutta valtakirjassa yksilöidyn tavoin, eli se tosiaan pitää lukea siellä siitä lahjoituksista siinä valtakirjassa. Ja tosiaan ei tarvitse tehdä sitä päätöstiliä myöskään, jos niin on valtakirjan kirjattu, eli jos sitten valtuuttaja päättääkin, että ei tarvitse mitään tehdä, niin sitten se voidaan myös sinne laittaa. No sitten on tämä holhoustoimilain mukainen edunvalvonta, eli se viimesijainen keino turvata henkilön etuja. Edunvalvojana läheinen tai yleinen edunvalvoja ja käynnistyy tosiaan hakemuksesta tai ilmoituksesta ja määrätään maistraatista tai tuomioistuimessa. Sitten siellä on tehtävä sen edunvalvojan vuosittain se tili maistraatille ja tosiaan säilyttää ne paperit huolellisesti. Toki, jos tämä vasemmanpuoleinen valtuutettu, edunvalvontavaltuutuksen valtuutettu hoitaa asiaa, niin kannattaa tietysti hänenkin säilyttää huolellisesti kaikki paperit. Jos maistraatti haluaa sitten tutkia asiaa, niin kaikki pitäisi olla kuitenkin tallessa. No sitten tuonne holhoustoimilain mukaiseen vielä, että siellä on tosiaan haettava lupa useisiin niihin oikeustoimiin ja ei saa koskaan lahjoittaa niitä päämiehen omaisuutta ja sitten siellä on tehtävä se päätöstili. Eli tässä oli nämä eroavaisuudet vielä. No sitten vielä, että kannattaisiko tehdä valtuutus tehdä, niin no ehdottomasti. Eli tietysti se selkiyttää sitten läheiselle sitä toimintaa ja niitä ajatuksia tämän henkilön. Ja tietysti kaikki viranomaiset ja hoitohenkilökunta niin tietää, että kuka niitä asioita se sitten hoitaa sillä kohtaa. Ja sitten sillä kohtaa muutenkin, jos tulisi niin kuin olisi se paperi tehty ja tulisikin yhtäkkinen tilanne, esimerkiksi jos olisi pariskunta, jolla on lapsia ja on asuntolaina ja olisi tämmöinen esimerkkitilanne auto-onnettomuus, missä toinen sitten vaikka loukkaantuisi niin pahoin, että ei pysty enää kykene hoitamaan asioita, niin tilanne tulee kuitenkin niin nopeasti, että se olisi jo se paperi tehty, että nyt mä voin toimia ja hoitaa esimerkiksi asunnon myynnin sillä kohtaa. Koska muuten sitten kun sitä asunnon myyntiä lähtee hakemaan, se on molempien nimissä, niin eihän sitä niin vaan myydä, vaan siinä täytyy sitten tosiaan hakea maistraatilta lupaa ja ne kestää kauan ne lupamenettelyt. Eli ei pysty niin kuin nopeasti sitä kautta toimimaan, niin kun se valtuutus on tehty, niin tosiaan asian hoito nopeutuu. Ja sitten tietysti se, että sillä vahvistaa sitä omaa itsemääräämisoikeutta. Eli silloin, kun sinne paperiin on kirjattu ne asiat, niin silloin sitä tahtoa tietysti tulee myös noudattaa. Ja sitten se on joustava, yksinkertainen, kustannustehokas, eli ei tarvitse hakea niitä lupia, mistä joutuisi maksamaan. Ja tietysti tulevaisuuden kannalta niin sitä valtuutusta kannattaa miettiä ja pohtia tosiaan, että minkämoisen siitä paperista sitten tekee.
Ja sitten tietysti se on aina henkilökohtainen, että no tietysti perusvaltakirja on ihan ok, mutta se, että jos on paljon omaisuutta tai muuta sellaista, mitä sinne haluaa, niin ne kannattaa miettiä henkilökohtaisesti, että ei voi sanoa, että mä teen ihan samoisen kuin mun naapurilla on, vaan tosiaan ihan mennä siihen omaan itsensä ja miettiä se asia. Mutta ehdottomasti kannattaa miettiä, eli nyt sitten tämän esityksen toivon tietysti vaikuttavan niin, että moni miettisi, että kannattaisiko se kuitenkin se paperi sitten tehdä. Ja täällä onkin tämmöinen toteama, että oikeudellinen ennakointi eli tulevaisuuden suunnittelu ja siihen varautuminen oikeudellisilla asiakirjoilla kannattaa, koska ei elämää kiinnosta meidän suunnitelmat. Ja tietysti edunvalvontavaltuutuksen laatimisessa kannattaa käyttää apuna asiantuntijaa. Netistä löytyy varmasti kaikkia pohjia, mutta niihin kannattaa suhtautua hiukan kriittisesti, koska esimerkiksi siellä tarvitaan sitten 2 esteetöntä todistajaa ja ei saa olla minkäännäköistä sukulaisuussuhdetta, eli tietysti sillä kohtaa, kun se paperi on tehty, ja jos maistraatti sitten katsoo, että siellä onkin jonkun veli tai sisaret todistamassa, niin se ei ole silloin pätevä se paperi. Näin. Kiitoksia kaikille kuulijoille ja teille tänne Jyllinkoidelle. Kiva, että sain olla täällä teidän kanssa mukana tekemässä tämän tilaisuuden. Kiitos. Suuri kiitos, Anna-Kaisa. Saimme kuulla hyödyllistä ja tarpeellista asiaa pankkiasioinnista ja edunvalvontavaltuutuksesta. Minä toivotan Jalmari Jyllin säätiön ja Eteenpäin-hankkeen puolesta sinulle ja kaikille seuraajille turvallista ja rauhallista joulun odotusta. Kiitos.